Kylläpä kyllä. Laki ja syksyinen ilma, niin mä tässä kokkelissa tuohon lumilinkon. No. Työvalot pellaa. Jää silloin viime talvena kahtelematta niinku kiireessä sen kasasi silloin. Minä luulin, että ne pelaa kyllä jopi johot vaan paikalle. Eipä se ollutkaan. Ollutkaan jääkin ne kaavan lämmittimet kappelle. Kahta on jotkut jo piuhat päin päriset, vaan mikä siinä. Siihen pitäisi öljyt vaihtaa, mutta oota loppu kävi pakkasella. Vaihella. Semmonen. Kato. Hui vittu, onko tyhjä rengas. No, liikuppa nyt. Minne vittu se tökkäs? No tuonne perkele suksi. Käännen nyt saatan. Miksi tämä ei liiku? Painava rohju. Sen verran tuota ahistaa tuo, kun sen rataus tyhjän. Ei saatana helpota tämä flunssa. Kauhia yskä, joka helvetin paikka on kipien. Mäpä vaihan vähän tuota kuvaa juttua, kun liikuttaa. Nyt sinä en näy vissiin hirveästi. Hirveästi vilikuttele, kun pani 50 freimiä sekunnissa. Siinähän se ois. Pannaan vähän lähemmäs tuota kuvaa, niin ei näy koko lääni. Tässähän on näitä piuhoja. Tämä se niinkö vähän ihmetyttää, kun tämä yksi joutilasvihreä piuha täällä. Että. Mihin se kuuluu? Kato, tämä on muuten öljy muisti aikana. Tietää totakaan kirkolla kääpy, niin ostaa siihen öljyä. Tää on tuolla asti tuo ylärä. Sitä mulla silloin, mikä härdeli mulla sattuu, niin sitä valuu mulla pois tuota öljyä tuolta. On sillä näkyy. 3/4 oli niin näkyy mittatikussa. Täällähän ne olis tuota ainut nuo piuhat, mitkä menneet on tuon. Missä se on työvalonappi? Tuolla. No. Se on niinku punainen ja keltainen. Tuleeko tänne edes semmosia pihoja mistä? Oliko se niin, että täällä on perkele rullalla? Rullalla ne.
No oliko tosiaan näin, että se oli... Oliko mulla pihtiä tuossa sivuleikkureissa? Kaljapurkkeja on joku tuolla. Taisi olla rekaassa mulla. Rekaassa taisi olla ne. Henkko sivuleikkuri. Noipa tuonnettu. Täällä oliko ne. Joku johtonippu täällä on vaan mikä tämä. Katsotaan. Liittimet miten. Niin se on vaan tuolta tulee vissi yhtenä virtana tänne ja se vissi sitten niinkö tuota hajaantukaa, täällä ei ole mitään näkemistä täällä sitten. Toivotusta. Saisiko nuilla leikattua? Ja kyllähän saa pitää olla TikTok-niksillä, kun puristaa noin, niin se lähtee sitten. Tarvitse katkoa noita johtoja. Suuri riski, että ne menee aina poikki. Täällä on sen näköinen häsmäkkä, että tuota. Tämä on tässä satanan liittimi, joka kuimaa. Mikä se tämä on? Niin se menee käyn lämmittimelle tuossa. Joo, se menee tuohon. Tuohon ja... Sitten toinen käyn lämmittimen johto on tuossa. Minä se tuo valo näyttää. Yleensä kyllä silmiin näyttää. Nyt se ei näytä edes sinne. Tuossa on tuo. Tuo on valo. Eikö valo, kun tuo kahvan lämmit. Ja tuosta menee. Siinä on musta ja valakone, mutta kun tässä ollaan... No, napin kiinnityskin kyllä vähän semmonen. Ei se ole kyllä mikään ihme, vaikka se ei pelaa. Tääkö se tuota... Kokkeillaan, että lutkutetaan vähän. Muistaako tätä, että miten tämä kääntyy? Ei se toi. Ei se toimi. Tuo mulla ei osta sitä sit. Virtajutskoista mittaria täällä. Mulla on vähän heikonlainen tämä kotivalikoima näille työkaluille. Tuossa. Minä en muista oikein, miten se oli tämä. Siinä on paketissa, että kun minä aukasin tämä, että...
oliko se tämä liitos, se taisi olla mikä, niin kuin se täältä piti noin kahvojen pultit piti laittaa kiinni. No, miksi se ei lähde auki? No ei katso pellä, kun täältähän on tinki saatana irti. Miten tämä saapi pois tästä? Tämä on semmoinen. Mä oon oma liittimetkin semmoisen. Näitä ei. Pihitkö ottaa sitten ison palasin? Niin kun tällä ei saa, en nyt siellä. No onko siinä tingit perkele perääntynyt vaan tässä, että se ei. Ja tuo on vääntynyt tuolla. Ja eikö se on perääntynyt? Kahtopaaka. Mä näkkikö se? Tuo oikeanpuolimmainen tinki tuolla alhaalla, niin se on vääntynyt niinkö sisäänpäin. Se on voinut olla, että se on mennyt perille, vai se on tuota. Se on pukannut nuo. Eikö sitä tässä pihtiä on? Pikku pihtiä on ollutkaan tässä paketissa. Tässä olisi semmonen terävä semmonen piikki. Meissä, olisiko mulla täällä. Oi. Miljoona pakissa. Semmosta piikki meissä. Semmosta kyllähän se pitää alkaa tuota. Mätään netistä niin käy hakemassa kunnon saatana satsi. Satsi työkalu. Tuossa on tuota viimeistelynaulaamista. Liuska noita nauloja. Sen tällä työn. Nyt se ainakin napsahti. Osaa se olla roppakippeenä, kun on 5 päivää yskin, niin minä olen vissiin 70 eri yskänlääkettä kokeillut ja pastilleja ja juonut. Illalla jo on 2 kossu appelsiinin mehua ja ei auttanut. Nyt se on ollut 2 päivää ollut sillä, että se on ihan. Se välillä tulee vaan semmonen joku yskärykää, se on helvetty 4 päivää, niin ihan taukoamatta sai yskin. Oli tota.
No miten pääsyttää tulla tuo? Tää tullut tuon ulkoreunan. Pystyykö tätä edes niinkin väärin laittamaan? Ei sitä pysty oikeastaan laittamaan. Niin pää on kippä, helvetti. Niska on kippä. Kaula on kippä. Rintalihakset on kippään. Pallea on kippään. Kylkilihakset, kylät on kippään. Sitten uutuutena vielä tuli, että lonkati alkoi kippeytymään, kun sitä aina muutti asentoa, kun yskiä ryki. Nyt se niin kuin näyttäisi, että se olisi siellä. Perillä tuu. Lääkätä pitää tuota huomenna aamuna tuota töihin lähteä, ei tässä enää helvetti. Ei en tässä ollut mitään semmoista, mitä pitää vielä, jos minä nyt tämän pukkaan tähän. Tämä vaan toimii niin kuin virrasyöttönä tuon. Ja sitten se haarautu, kun ei tästä lähde kuin kaksi piuhaa tuonne ylös. Tämä kokkeli. Ai. Kokeillaan. Pitääkö sitä vähän lypsää? Oi jees. Siinähän se oli vika. Ei tuolla kyllä tuolla valolla ole paljon mitään merkitystä, vaan se vaan häiritti, kun se ei tota... Kyllä lähti tietenkin jotain näkkiä, kun pimiä tuli. Joo. Sammutetaanpas. Tässä oli jos sammuna. Miljoonan lautan tyhjentänyt sen. Isompiin pakkeihin tuonne jäänyt tuommoinen miljardin lauta. Mä en tiedä, näkyykö siinä mitään. Näkyykö siinä mitään? Katse nää, kun on pimmeä. Ei sitä näe itsekään. Ei oo valoja. Miten nämä saapi nyt pukata tänne kassa? Missä ne oli kiinni sillä nippu sitten? Oli kyllä ihan joku vasittu lenkki tuossa. Eikö se tulla ylhäällä tuossa vaiherissa? Pannaanpa se jo vähän niinku huulille siihen. Jäädytään vähän niinkin. Nippuun. Noin. Pitäisikö siinä panna se toinenkin, minne minä panen sen tuossa? Että ne pysyy varmasti. No.
Väärinpäin varmasti tuo nippus. Mutta tää ei nyt saa minnekään vaijerin kiinni, mutta tänne pysyy kuiten... Pysyvät kuiten yhdessä nipussa. Mutta pitää käydä noita... sulaketappeja käydä hakemassa tuosta. Pienkone liikkeestä. Niitä mahtaa vielä yksi olla. Yksi taitaa olla tuota. Ei hienä, jos en väärin muista. No vaihteet. Vaihteet. Oi. No tuo se vielä pitää panna. Niin sanotusti nippuun tämä. Tämä. Missä se olisi? Kiinnike, se on tuolla. Anna mä tuon häikäisiä tuu. Tämä on vähän niinkuin mysteeri. Tälleen minä talvella etin vastakappaletta, vaan en minä sille löytänyt. Että mikä se on. On mikä on. Ei pysy kuin se kerran pellaa. Niin. Mä oon heti semmonen Kiinan vehkeen tuntunen. Vaikka se oli niin halaavalla. Se oli perkele. Paljonko siinä tulee prosentteja mukaan, kun se oli mukaan hinta, 15 000 ruunua oli. OVH ja 9 tonnia, kun minä sitä maksun. Mitähän siitä tulee prosenteissa? Ei se ihan 40 prosenttia. Tässä se oli tässä muuten tässä... Miten tämä on niin saatana raskas tämä lamppu liikutella? Tuo öljykorkin kanssa mulle joku häsmäkkä oli. Se mikä vittu se on siinä? Tuo saatanan kalja tälökki säkki tuossa. Laitapa nyt pyssää jossain. Pysyisikö se tuossa? Muista mikä se tämän korkin kanssa mulla oli se häsmäkkä viime talvella. Se saatana lingo tässä niin pyörii auki. Tämäkin en minä tiedä miksi tässä on kaksi mittatikkoa. Joku siinä oli häsmäkkä talavella, mutta ihan normaali katto nyt oli. Tuo. Siinä on joku opaste. Se on sama kuin tuo. Eihän siinä monia tai eliöjä on. Mä en tiedä miksi siinä on. On kaksi noita. Mittatikku. Tämähän se pitää vielä. Mulla on vuorota, siellä on nyt se kevlarihihna on paikalla ja se on... On pelannut. On sitä vähän... Hihnasilippua tuolla, kun se... Pilikko sillä tuota sitä, niitä hihnoja. Ihnoja ja se minä
Joo, minä varmaan sanonutkin jollakin aikaisemmalla videolla, mutta tästä mainostanut tätä mööpeliä. Suuri ongelma oli tämä kotelon tämä suojaus. Tässä pitäisi olla minun mielestä niin kumi tässä rajassa. Ihan vaikka tässä koko kellon melkein, jotta ikkuna tiivistetty. Että tämä niin vähän painamalla laitetaan tähän, että se tiiviste niin tiivistys tuohon väliin. Että sinne ei pääse vesi sitten tuonne sisään, kun sehän... Tähän kun vitilumi lentää, eihän tämän, tästä torvesta sitä tulee vängälläkin vitilunta. Se kun leviää tähän ja sitten hihnapyörät, nehän on ihan tulikuumana tuossa. Niin se sullaa sitten veeksi ja se menee tuonne sisään se vesi. Siitä se johtuu se hihnojen luistaminen viime talvena. Minähän panin silloin talvella niin... MacGyver-teippiä siihen. Tässä oli kans muuten nämä... Näistä osaa puuttu näistä. Tai tippu jo yksi. Yksi tippu näistä vasteista, mitkä on tuolla... Tuolla. Elikkä se pitää paikallaan näitä torruvia, niitä kolme oli ja niitä enää, kaksi niitä enää on paikallaan tullut. Niitä ei pysty ähkymomenttia vetämään, kun se ei pyöri sitten. Siinäkin oli nähoksesi sen viime talvena. Tästä panna tänne ihan oikea. Ihan joku puolen milli, ei mahan milli, no millinkin saattaa olla liian paksu rikka tuonne väliin, että sen pystyisi vetämään ihan, ottaisi ihan normaaleja, jotta pultteja tuohon, että ottaa nämä meisseliruuit pois, että olisi kunnolla kirjan. Ja se pikkusen näkyy vieläkin juovaa menevän tuossa kuvassa, niin saisi niillä vettä sitten kunnolla kiinni. Ja jopa ehkä läpi pultilla. Näissä on läpi reikä. Niin nämä tippus kuitenkin. Tämä menee nyt, tämä oikeastaan pelaa nyt paremmin kuin tämä on vain kahdella. Niitä piti viime talvena vähän sen niin kateella, että ne ei tipaahan nuo pois. Nuohan ne on nuo pultit, noita pitäisi käydä hakemassa. Lisäksi, minusta oliko tässä jossa ihan peräti rasvanippakin. En muista, oliko tässä vaihteessa. Kulman vaihteessa tuota. Nippa ei tuosta pyöri, kun sehän pyörii täältä. Ei tohi käsin punnoa sitä, kun se... Otetaanpa tuosta tuo. Tässä on kuitenkin ihan tämän päävirta avaaja. Olemassa se ei lähde käymään, jos se ei tuo operille. Miten se kahduttaa ihmeellisesti? Ottaako se jonnekin kiinni? Ei se ota. Se vaan on. Semmonen. Ei se isommin ole.
Niin no eipä se tietenkään näin jälkiä jätäkään isommin, kun vaikka se ottaakin kiinni tuolla, kun se kerkeää katkaista aikaisemmin tuon sulakkeen. Sillähän se on niin hyvä, että nämähän on nämä hitsisaamat sen näköisiä täällä. Että nuo kun täräyttää johon kiveen, niin ne lähtee. Semmonen, ei kat siinä oo. Minä en tiedä kehtävän vaihan, kun minä öljyjä tähän vehkeeseen ollenkaan. Ne on vähän tyhjää hipistelyä. Joka vuosi vaihella noita öljyä. Kelekka on eri asia, mutta ei se iso homma ole tuosta. Ne muista siinä taisi olla peräti ihan pohjoisen roppuun. Pitikin se olla, että se tuosta piti tuosta alhaalta tuosta korkista niin valuttaa pois. En muista miten se on. Ei se kyllä iso homma ole. Samalla kun se menisi kuin kelekkaan laittaa. Kymppi. Mitä sen nyt laitan viimeksi? Oliko se kymppi kolmikymppistä? Eikö nolla kolmikymppistä kun se on? Niin se taas. Semmoinen. Mulla oli vaan semmoinen hullu ajatus, että mä tuota kokkeilen ajaa ruohonleikkurilla nuo lehet tuohon karrelle ja kokkele, että kun tällä lentää saatanan lehet, kun alkaa tuota. Menneekö se tukkoon koko mööpeli? TikTok-videota tehdä, kun ne, joku TikTok-video, se oli kun ne ruokamultaa lastasi kottikärryyn, niin kaveri työnnätti lumilinkaa vai ruokamultakassaa vasta ja toinen oli kottikärryn vieressä. Hyvin, sitä lensi. Multa kyytti. Se luuli, minä luulin, että sillä on ollut vankemmat tuota nuo sulakepultit paikalla. Vähän vaikuttaa siltä. Tällä ei kestänyt hirveästi tuota. Iskettää sillä viimetalla. Miksi tämä on niin perkeleen raskas? Vaikuttaako se mukaan, kun se on tuo tyhjä tuo rengas? No en tuo iso homma irti tuosta ottanut. Ottaa hallilla täyttää. Ottaa molemmat melkein. Pultti vaan vekee. Se on vaan sillässä akselissa kiinni. No, tuli paha se laitettua tuota. Kuitenkin tikki, missä mulla on. Mulla on tuossa talliove avaimissa kiinni. Avaimet. No eikä se tartukaan. No. On katso ennen mennyt ja nyt ei millään. Semmoinen. Alkaa ruska olla. Taitaa alkaa olla huipussa. Ei oikein tullut semmonen kirkas rusko, mutta on niin märkä tuo nurmikko, ei kehtaa alkaa leikkelemään. Sotaratsu välittömästi tukkeutuu. Tää ensi kesänä siihen varmaan hihnoja vaihdellaan.
Mä oon tänä kesänä sen verran monesti haissuin. On sitä väriä joo. Vai ei yöpakkasia ole vielä ollut. Pitempiaikaisia. Niin. Eipä sitä tullut minkäänlaista ruskaa. Onhan nämä tietenkin keltaiset, mutta ei nämä ole niin kirkkaat kuin mitä ne rumalliset. Nyt jos se viikolla käyttää pakkasen puolella, niin pihlajat saattaa olla, että ne menneet. Tuli punaiseksi. Sohvan nakkasin kuukausi sitten pihalle tuosta. Pirti ikkunasta justiinsa sopii tuosta. Saatana on niin edelliseltä asukkaalta. Ostin isommat huonekalut, mitä ne hän ottaa. Könttänä ostin, minä ottanut pitää yhdet sohvat kuitenkin olla. Eihän näissä, miten näissä on. Makasin, niin runko oli kylkeä vasten tuosta. Niin. Oli lonkat kipiänä, kun siinä muutaman kerran kylkeä käänsi tuossa. Semmonen. Semmonen oli tämä operaatio. Ei mitään. Minä lähdin laittamaan tämän tuota dubeja. Tilatkahan kanava ja tykätkää ja kommenttakaa ja jakaakaa. Välillä vähän tämmönen erilaisen pitot. Video. Ei mitään, katsellaan.